Kynnys-TV:ssä puhutaan tänään kehitysyhteistyöstä Minna Moitahedin kanssa, joka on Kynnyksen kehitysyhteistyökoordinaattori, koska virallinen Joo. titteli on. Ja sä oot ollut tai vasta palannut matkalta Tadžikistanista. Joo. Kerrotko vähän lisää siitä? Joo. Ja mä olin Tadžikistanissa hankkeen monitorointimatkalla. Ja siellä tapasin tämän Tadžikistanin vammaisten naisten järjestön jäseniä, Istirokin jäseniä ja Saida Inojatova, joka on sen järjestön johtaja. Ja kuulostelin vähän, että miten siellä järjestössä on mennyt ja millaisia toimintoja on viime aikoina tehnyt. Ja tapasin myös Istirokin yhteistyökumppaneita vähän eri puolilta Tadžikistania, että me käytiin parissa kaupungissa. Ja yksi niistä oli ihan Tadžikistanin pohjoispuolella. Se olikin aika jännittävä matka, kun me mentiin vuorten niin kuin yli 6 tunnin ajomatka sinne pohjoispuolelle. Ja siellä tavattiin sitten tämmöistä Safoi-nimistä vammaisten naisten järjestöä, joka on ihan vasta perustettu. Et se oli Joo. ihan kiva nähdä vähän, että mitä uutta siellä on mennyt. Joo, Kynnyksen kehitystyön yksi painopistehän on Keski-Aasian alueella ja nimenomaan vammaisten naisten toiminnan ja itsenäisyyden tukemisessa, jos olen oikein ymmärtänyt. Kyllä. Onko tältä Keski-Aasian projekteista jotain muuta mielenkiintoista päivitettävää? Joo. No itse asiassa pari semmoista mielenkiintoista juttua tulossa tänä vuonna, että just sieltä Tadžikistanin pohjoispuolelta tämä uuden järjestön, Safoi-järjestön johtaja Sitora Kurbanova on tulossa Suomeen kuukaudeksi tämmöiseen vapaaehtoiseen työharjoitteluun. Et me yhdessä Väestöliiton kanssa haettiin Kepan ETVO-vaihto-ohjelmaan kotta rahoitusta, että hän pääsi Suomeen tutustumaan ja oppimaan järjestötyöstä ja etenkin tästä vammaisaktivismista ja mitä työtä täällä Kynnyksessä tehdään niin kuin vammaisten itsenäisen elämän edistämiseksi. Ja sitten Väestöliitossa hän on myös ja tutustuu siellä sit seksuaalikasvatustyöhön. Sitten sen lisäksi meidän muut Keski-Aasian yhteistyökumppanit Istirokin lisäksi, eli Kirgisiassa Ravenstvo ja sitten Kazakstanissa Shirak on kutsumassa YK:n vammaiskysymysten erityisraportoija Shoaib Shalklenia käymään Keski-Aasiassa elokuussa. Ja hän tapaa näillä matkoilla sitten paikallisia viranomaisia ja vammaisjärjestöjä. Ja sitä kautta nämä vammaisten naisten järjestöt pyrkii niin kuin tekemään vaikuttamistyötä viranomaisten suuntaan, että he saisivat tämän YK:n vammaisten ihmisoikeuksien sopimuksen ratifioitua. Ja niin, se on ajankohtaista sielläkin. Joo, kyllä. Täällä. Joo. Ja samalla pyydetään Shoaibia puhumaan siinä meidän jokavuotisessa Keski-Aasian verkoston kansainvälisessä seminaarissa, johon Kynnyskin osallistuu. Haluatko vielä sanoa siitä jotain yleisluontosta, jos oletetaan, että tässä on ehkä katsojia, jotka ei tiedä kauheasti siitä Keski-Aasian vammaisten naisten tai muidenkaan vammaisten tilanteesta, että mitkä siellä on semmoisia suurimpia haasteita ihan arkipäivässä tai vammaisjärjestöjen, vaikka nyt tämmöisen uuden järjestön toiminnassa? Joo. No ihan ensinnäkin vammaisilla on hyvin vähän mahdollisuuksia Keski-Aasiassa ja monissa kehitysmaissa siis ylipäätänsä osallistua yhteiskuntaan, että päästä kouluun, siis oikeastaan edes päästä pois kotoa. Ja naisia vielä syrjitään myös sen sukupuolen takia, niin siellä ne ongelmat, minkä kanssa nämä meidän yhteistyökumppanit Keski-Aasiassa taistelee, on just sitä, että yritetään kannustaa vammaisia naisia siihen, että he aktivoituu, että lähtee pois kotolta. Ne pyrkii tavallaan opettamaan tai kouluttamaan vammaisten naisten perheitä, että minkä takia vammaisilla on ihan yhtäläinen oikeus tai vammaisilla naisilla on yhtäläinen oikeus omaan ja itsenäiseen elämään. Ja siinä on vertaistuki hyvin vahvana osa-alueena ja just vammaisten naisten niin kuin itsetunnon kohentaminen, että he niin kuin voimaantuisi ja aktivoituisi.
siellä järjestöpuolella on aika lailla samoja haasteita kuin meilläkin, että monesti rahoitus on ongelma ja myös että siinä vaikuttamistyössä niin kuin viranomaisten suuntaan, että se että saa viranomaiset ymmärtämään, että miksi nämä asiat on tärkeitä. Aivan. Siellä on varmaan riittää monenlaista haastetta. Tuleeko vielä jotain mieleen jotain erityisen ajankohtaista nyt näiden lisäksi, mitä se on? Joo, no itse asiassa jännityksellä odotetaan Sitoran tuloa Suomeen. Mm-hmm. Ja on parhaillaan laatimassa hänelle niin kuin ohjelmaa ja sitten sopimassa täällä kynnyksessä, että kenen kanssa ketä hän voisi niin kuin seurata, että näkisi vähän laajemmin tätä meidän toimintaa. Niin toivottavasti saadaan Sitorakin Kynnys TV:seen sitten syyskuussa. Innokkaasti odotetaan vieraita. Ja varmaan tässä yhteydessä voisi sanoa myös sen, että ihan täällä kotimaassa niin toukokuussa on Maailmankylässä festivaalit. Aivan. Ja joka haluaa tulla tutustumaan vammaiskumppanuuden ja sen osana myös Kynnyksen toimintaan, niin tervetuloa vaan sinne siellä. Muun muassa me päivystämme sen viikonlopun aikana. Joo, kyllä.